suositteli. Täysi kirkasta mut pisara tulee kuokki heti juonitteli. Muuttakseni juonen kulkua, vuoret ja kukkulat läpi, vanhat kirkkaut ja tuoret sumua. Suunta tuntematon, kummil kulkee ette, tekstit takan taskus, kulman takan kreitte. Lepotilat taattu, kiskat lupaa treikkeen, en oo simatissiin kuluttanut takapenkkeen. Suunta tuntematon, kummil kulkee ette, tekstit takan taskus, kulman takan kreitte. Lepotilat taattu, kiskat lupaa treikkeen, en oo simatissiin kuluttanut takapenkkeen. Turhautunut kansalainen aina jonos viimisen. Luvattu maahan saattaa reitti olla kivinen. Kylmä viima tunkee läpi vaikka lämmittelis. Ajan motto kaikki mulle tänne heti. Musten läntti opasteis muuttuvia kollaaseen. Musta valko kuvat kulkee läpi ostareet. Kiinni menneessä kiinni nikois penneissä. Leimattuna hylkiöks menestyksen keskellä. Matkan sinne minne me kiellettiin menemästä. Ajoissa valmiina, mutta tietenkin kerkemättä. Eko naurua ja värikästä yksikään mun. Eko hautumaata häiri läpi yksinä. Vähinään niin pyrkimässä eteenpäin täältä takaosasta. Huomaamaton huomio haku, kukaan ei vastaanota. Reitti tuntematon, mutta täällä mennään vieläkin jo. Mä en tiedä suunta, älä sä väitä, että tietäisit. Suunta tuntematon, kummil kulkee reitte. Tekstit takan taskus, kulman takan kreitte. Lepotilat taattu, pistä lupaan reikkeen. En oo simaa vissiin kuluttanut takapenkkeen. Suunta tuntematon, kummil kulkee reitte. Tekstit takan taskus, kulman takan kreitte. Lepotilat taattu, pistä lupaan reikkeen. En oo simaa vissiin kuluttanut takapenkkeen. Tervetuloa taas kaikki kotipäätteille tänne puhelimiltanne, missä ikinä olettekaan. Tämä on alati kehittyvä asiaohjelma Julma Henri ja ystävät. Mun nimi on Seppo Lampela, kameran takana tiimin kuvauspäällikkönä häärii sitten painajaispena ja illan isäntä on Julma Henri. Ja toki yhteistyökumppanina tuttu Dog Brothers Martial Arts eli dogbrothers.fi. Keppitappelijat tukevat Julma Henriä ja ystäviä. Ja sitten pistetäänkö tämmönen perusviikon ajankohtaiset aloitan valit, että tänään on julkaistu Lampelan kirjoittama teos jälleen. Riku Aallon Jengipomon monet kasvot, julkaisija Johnny Kniga. Ja ainakin olen saanut hyvää palautetta sitten tekstistä ja tarinasta, että käykääpä sitten tarkistamassa äänikirja tai mielellään fyysinen painos. Mä saan enemmän rahaa siitä fyysisestä. Mutta ei kai tässä sen kummempi pidemmittä puhetta, koska illan isäntä Jumbo esittelee meille sitten päivän uutiset ja päivän teeman. Julma Henri ja ystävät, jakso 11 on juuri käynnistynyt. Muistathan painaa sitä tilausnappia ja viiden tähden arvostelunappia ja jakamisnappia. Ja suositella myös ystävillesi tätä ohjelmaa. Ja emme voi tietenkään unohtaa Työmyyräkolaa, tuota sponsoriamme, jonka kolat olemme jo juoneet. Mutta saamme sitä ensi viikolla, ei kun kahden viikon päästä lisää, kun Loustiin sitä meille toimittaa Jetron Kampin kaupasta, jossa sitä on myytävänä. Aivan loistavaa, ja ehkä meidän pitäisi pummata taas Tyrni Heinosen pikkasen ysi juomaa. Ja ysi juomaa, Tyrni Heinosen ysi juomaa taitaa olla saatavilla joka paikassa ja muita Tyrni-tuotteita. Niitä voisit kyllä myös pyytää tältä Tyrni Heinoselta, että hän toimittaisi tänne meidän lähetykseen tuonne jääkaappiin niitä. Joo, ja Roihupellon teollisuusalueella on aina Tyrni torstai, milloin sitten myydään sisäänheittohintaan sitten erilaisia Tyrni-mehuja ja juomia. Jos mennään sen verran tähän ajankohtaiseen tilanteeseen, nyt uusi hallitus on paljastanut hallitusohjelmansa viimein ja antanut itselleen palkankorotuksen
2 000 enemmän vuodessa turahtaa tilille ja yksinhuoltajalta se viedään. Joo, pitkä tarina lyhyesti. Eli semmoinen homma, jos tämmöinen sinua sapettaa tai jos vaikka saat jotakin tukia, josta kohta ei ole mitään jäljellä, niin tervetuloa sunnuntaina Oulussa. Kello 14-15 paikkeilla siihen Letkunpuistoon ja Rotuaarin lavalle, jossa meillä on mielenosoitus. Ja eiköhän me saada siellä helvetinmoinen metakka aikaan. Ja haluan korostaa, että Sebastian Tynkkynen ei ole Oulusta, vaan jostain vitun Lohtajalta, joten hän voi painua sinne takaisin. Okei, mutta sen sijaan, että tänään ahdistuttaisi ja alettaisiin pohtimaan vääjäämättä romahtavaa tulevaisuutta, palavia autoja ja sen sellaisia, niin meillä on vähän erilainen teema tänään ja lähdetäänkö me saman tien siihen huitelemaan vai? Lähdetäänkö maalaamaan semmoista isoa isolla pensselillä meidän teemaa. Mä mietin, miten pitäisikö meidän täräyttää biisillä sisään tähän juttuun. Kyllä me voitaisiin tehdä niin, koska me voidaan tehdä niin. Niin. Laitetaan tuossa just viime viikolla julkaistu Julma H, Loustiis ja Timo Pienihuijaus, Aina Remix-biisi soimaan ja palataan sitten tämän teemaan. Asia. Jumar. Loosty Z, Yuma Ho, Yuma EZ. Check it out, yo, mä katon suoraan silmiin. Katon suoraan silmiin, mut pidän laidas kiinni. Maltin kattu poikin, tää ei oo Marjaniemi. Syötin liikaa normaalissa, kaikki kuoli. Himas vettiin ihan isä puoli, siltä vuori. Pistä myötä sekä, kuvastut siihen kenkään. Ja laita pami huuleen, jos et kestä aivos vetää. Katon silmiin, näet mitä sisässä. Miks piti paine päästä ettei räjähä? En sörkitä, jotenkin se lentää. Kaiken piti mennä, selitin sä käyksellä. Niin kuin Fukushima, sitä on yhä siellä. Kun tarvin virta, uutteren pistän käteen kintaan. Ja sitä pyhä kissa, tuhat aurinkoa. Halusit sä vielä jotain sanoa? Musta tuntuu, jotta tästä puuttuu. Timo passa sitä vittu kruunu. En ennen yhtä sekasin, sin, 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 niin kuin aina. Kaiverrettu nahkaa, kohdeltu ku paskaa. Mut mä en koskaan uskonut, se on mun karmaa. Jos oltais lähetty samalta divaltaa, oisin ohitannut sut jo 2 kertaa. Mut yksi kelpaa, teepäitä verkkäri. Mut niinku se ois tullut tänne Ferrari. Orjalla et ketku niinkaan. Timanteista tulet on mun liasta aineessa. Se ei oo vielä lähekää, pidä pää yllä. Ei sun tarpees pysy itsestään. Helvetistä irti kun ota hetkes kiinni. Nyt ja tässä palot katso se lästä. Juuri yli ei pääse yksin, sille on syki. Kun tunnet kaiken, et tunnet tunkijoihin. Aivan sama niille aina ollut sama tiimi. Tehtiin tätä vuosi ennen kuin paikalla tuli parasiitit. Ja turha historia jääkö vaan kirjoitella. Mites te kun olit siellä, kumpasit vai olit hiljaa? Se kuului toimintaa, en koulussa ainaa. Ainoa joten jousta, tää on mun tarina. Syssy tipu vika lähtyy, joka sulkee se. Julma Henri paratiisi syrjäytyneen kolmoneen. Kun kaikki ottaa paskaa, suussa selittämässä. Mutta ketä alas vettä, tiedät on se jätkä. Enene yhtä sekasin, sin, aina.
mitä helvettiä. Mitäs nyt tehdään, kun mä lähden... No niin, hei, me DJ Julma Henri lähti menemään. Teen nyt jo. Hei, ei, kun... Et tee mitään, olet pois vaan. No niin. Vittu, mä tulen tän. No niin, no niin. Hei, jääpä pärähteli kankkeihin. No niin, pistetään se ohjelma uusiksi. Pistetään ohjelma uusiksi. Laita se ovilukkoon, en päästä. Joo, ei päästä tässä sisään. Onko sillä No aivan sama. Ohjelma uusiksi. Ohjelma uusiksi. Ai. Mitäs painajas penaa? Ai saatana kuule, mä oon kaitsenut mussukoita tuolla. Näin kuule. Vittu ne tulee nyt sieltä. Ai helvetti. Tää lyhyeksi tää jää mun vieraille. Ei se mitään, mutta ainakin... Käydä chattia läpi. Asiaa. Sieltähän vieras jo tuleekin, eli... Nopee takeover. Se oli mahti. Itse asiassa no... Moi! Miten sujuu? No niin, meidän vieraskin tulee, niin Henri pääsee nyt, sä lähit menemään, joudun alkaa räplää tota sun luuri ihan paniikissa. Niin tota... Kyllä mun täytyy sanoa, että mediapäällikkö, täällä on ihan hirveä elämänhaluja. Niin. Mulla soittaa täällä satana. Tää lähtee vähän lapasen. Tää on kuin etäkäyttö kaikkiin noin sun laitteisiin mulle. Joka tapauksessa, mielen rauhaa tavoittelemme kaikki näinä hankalina aikoina. Varsinkin nyt, kun olemme menossa syvälle saatanamoiseen lamaan. Meillä on oikeisto hallitus, joka kurittaa ja vie meiltä vittu kaiken itselleen. En tiedä, onko mitään enää vietävissä. Joka tapauksessa tullaan siihen tilanteeseen, että paska osuu tuulettimeen. Ihmisillä ei ole rahaa enää maksaa laskujaan. Ihmisillä ei ole varaa enää maksaa vuokraansa. Voi ehkä saada potkut töistä. Voi tapahtua kaikenlaista. Joka tapauksessa rahat tulee olemaan tiukilla kaikilla. Ja tämähän luo semmoista ikävää tuntemusta tuonne aivoon. Se on ikävä tuntemus aivossa, kun rahat on loppu ja kaikki on päin vittua. Voi myös olla semmoisia tilanteita elämässä ihmisellä. Tämä oli näin esimerkkinä. Että on vaikka jossain hirveässä riidassa sukulaisten tai joidenkin muiden ihmisten kanssa. Ja se on semmoinen jatkuva paineistettu tila. Ei saa unta. Unenlaatu on huono. Stressilevelit on korkealla. Haluttais vaan huutaa. On niin paineistettu tila. Mikä avuksi? Ei hätää. Julma Henri ja ystävät, jakso 11, mielen vapaus auttaa tähän pulmaan. Eli Mental Fit by Julma Henri. Mental Fit by Julma Henri. Eli täällä päässä on meidän aivo. Mä aivo on myös täällä suolistossa, sitä ei moni tiedä, mutta se on siellä myös. Joka tapauksessa me voidaan tehdä semmoinen koe, jokainen yksin. Hetken voi ottaa jossakin rauhallisessa paikassa ja koittaa olla ajattelematta mitään. Täysin ajattelematta mitään. Sitten tarkkailla sitä omaa aivoansa. Minkälaisen ajatuksen se heittää ensimmäisenä sieltä sun eteen? Se on kun sä itse et ajattele sitä. Vaan se heittää automaattisesti sieltä ehkä jonkun hittibiisin kertosäkeen. Jotakin, mitä on tapahtunut. Joka tapauksessa yritä olla ajattelematta mitään. Se mieli heittää sulle sen ajatuksen siihen. Se mieli saattaa heittää myös sen stressaavan tyypin naaman. Ehkä sen laskun, joka on maksamatta. Tai jonkun muun. Haluamatta. Tässä nyt tullaan tähän mielenvapausjuttuun. Mieli reagoi näihin automaattisiin ajatuksiin ja ärsykkeisiin ja muihin. Varsinkin nykyajassa me ollaan jatkuvasti kaikkien ärsykkeiden armoilla. Miten me saadaan sitten luotua vapautta sille mielelle? Seppo, onko sulla tähän näkemystä vanhana meditaatiomestari? No en mä tiedä. Kyllähän se helpottaa. Siis se justiin semmoisen hullun kaaoksen, semmoinen tietoinen. Mä en pysty tohon
mielen tyhjentämiseen siinä mielessä, että mä pystyisin olemaan chainmestarina, mä en kelaa mitään, vaan enemmän mä sitten valitsen jonkun mantran, joka ei välttämättä tartota mitään. Mutta sä käyt sitä mantraa sitten läpi niin, että se tavallaan valjastaa sun ajattelun siihen, mutta sitten siinä ei olisi mitään arvolatausta. Ja sitten siinä kun menee suihkuun ristiistuntaa vähän istuskelemaan muutamaksi minuutiksi ja pohtiskelee sitä mantraa siinä, niin kyllä se vähän helpottaa. Ja toki puhuit tuosta elämän hektisyydestä, että onhan se aina sitten valinta, että tietäähän sen, että toi ärsykemäärä ei tietenkään helpota sit sitä niin kuin aivojen niin kuin toimintaa. Ja nyt soi päässä sitten Village Peoplein In the Navy. Pause. Mutta joka tapauksessa niin mielen vapauteen on erilaisia keinoja. Yksi on tämä Sepon ja myös hindujen käyttämä mantrojen hokemishomma. Mutta jotkut käyttää myös sitä, että ne hakkaa vaikka halkoja. Siinä ei voi paljon muuhun keskittyä kuin siihen haloon hakkaamiseen ja sillä lailla saa sinne tilaa sinne aivoon. Ei voi ajatella niitä vittumaisia tyyppejä tai jotakin muuta, kun hakkaa sitä halkoa. Sitten jos lipsuu, niin voi jokin olla kirves polvessa. Joka tapauksessa on muitakin keinoja tällaiseen, ihan semmosia meditatiivisia keinoja. Eli huijataan sitä mieltä hengityksen avulla ja laskemalla. Eli yksi semmoinen perustekniikka, tämmöinen meditaatiotekniikka on semmoinen, että laskee jokaisella sisään ja ulos hengityksellä. 1, 2, 3 ja niin edespäin. 10 ja sitten aloittaa taas ykkösestä. Tätä kun tekee noin 5 minuuttia, sitten voi vaan hengitellä rauhallisesti. Mä lupaan, että Mental Fit by Jumaho-valmennus pystyy vapauttamaan pahimmassakin stressitilanteessa ihmisen tällä tekniikalla. Mulla on henkilökohtaista kokemusta. Mä olin tuolla Vuosaaressa eräänä päivänä kävelyllä yllättäen ja törmäsin tämmöisiin buddhalaisiin munkkiukkeleihin siellä. Ne sanoi, että tuppa tänne meditoimaan. Minä menin sitten semmoiseen taloon meditoimaan ja siellä me sitten meditoitiin ja he opetti mulle näitä tekniikoita. Ja se oli kyllä helvetin hyvä homma. Ei mua enää siinä kohtaa sitten vituttanut, siis niiden meditaatioiden jälkeen. Mä pystyin pääsemään kaikista mun stressaavista jutuista eroon. Tietenkin se pikkuhiljaa palasi siihen, mutta sitten tuli semmoinen keidas aavikon keskellä sitä hengitysharjoituksesta, joka antoi vapautta. Ja täytyy vielä lisätä tähän sen verran, että moni suomalainen ei tiedä, miltä tuntuu menettää luottotiedot. Tai että lasku menee ulosottoon. Voin sanoa, että siinä ei ole mitään kamalaa. Laskut voi maksaa joskus ja ulosottokin palautuu ja elämä jatkuu, mutta ei helvetti, se on mikään syy tehdä mitään epätoivoisia tekoja kuin saatanan lasku. Tai että menee suvun mainetta. Suomessa on tosi hyvä sosiaaliturvajärjestelmä. Asiat kyllä järjestyy. Mutta meillä on tänään ajatuksena syventää tätä Fitpaa Julma Henri mentaalivalmennusasiaa ja tuoda mielen vapautta tähän meidän tulevan lamapaskan keskelle. Ja meillä on meidän vieraamme sensei, joka kohta tuolta saapuu röökiltä. Röökin polttoa emme suosittele, mutta kukaan ei ole täydellinen, me teemme virheitä ja mennään eteenpäin. Tärkeintä, että mennään eteenpäin yhdessä. Chatissa on Kalen Rapcore luukkia kehuttu. Sulla on kuuleva tämmönen Rapcore-henkinen luukki. Mikä on Rapcore? Mä en tiedä, älä. Okei, no kiitti. Kertokaa chattiin, mikä on Rapcore luukki. Myöskin erinäisiä vieraalta petosta kysellään kaikkia. Kaikki vierastoiveet otetaan huomioon ja viedään eteenpäin yhtiökokouksia, kun pidämme niin.
Kaikki vieraspyynnöt huomioidaan ja pyritään toimimaan niiden eteen. Tärkeintä on mennä eteenpäin yhdessä juurikin näin. Kiitoksia, Anssi. Ja Petos on ensimmäisellä neuvottelukierroksella nyt esittänyt tällaista asiaa, että hän ei tulisi tähän lähetykseen mietittyään asiaa, mutta jatkamme neuvotteluja ja ehkä, jos laitatte nyt jakoon näitä lähetyksiä, niin saadaan hänelle pientä lahjusta hoidettua. Mutta pistäkää tosiaan jakoon näitä lähetyksiä. Laitapa täältä vielä kappaletta soimaan, niin sen jälkeen voitaisiin katsella tuota meidän vierasta tänne mestoille. Ehdottomasti, ja kyllä siis Petos, jos kuka olisi munkin mielestä ihan, se olisi niin mukava kuulla, että mikä silloin toi pelin henki nykyään. Jonttia toivottiin myös, Shakaa toivottiin, ja myös Jonttia ja Shakaa. Niin siis, no pyhä kolminaisuus, Petos, Jontti, Shaka, niin siinähän on jo semmoinen värisuora, että sillä selviäisi ihan näppärästi. Ja onhan noita, jos puhutaan tuommoisesta mielentyhjennys, että esimerkiksi jotkut ihmiset suosii myös tuommoista jotain vaativaa, esimerkiksi kamppailu-urheilu on semmoinen kanssa toi halkojen hakkaamis niin kuin versio siitä, että siinä kun toinen yrittää sua siinä teloa, niin eihän siinä ehdi hirveästi sitä laskupinoa miettiä tai mitään muitakaan asioita. Sitten siinä on niin välitön se liskoaivojen toiminta, että se saattaa ihan... Niin kuin se saattaa olla puhdistavaa itsessään ja toki sitten luova työ esimerkiksi, kun itse kirjoittaa, niin se on parhaimmillaan pirun meditatiivista. Kyllä. Välillä ei edes muista, joku tunnin voi kirjoittaa eikä oikein tarkkaan muista, mitä on tullut tehty, mutta jumalauta, että on hienoa. Nyrkkeily varmaan lukeutuu tähän liikemeditaation laariin. Ehkä tanssiminen voi olla jollekin samanlaista tällaista. Myöskin suositus, jos haluaa semmoista niin kuin aivot narikkaa näppäräämishommaa, niin kokeilkaapa kuulin pienoismallien rakentamista. Se on helvetin siistiä ja siinä tulee semmoinen mielen tyhjeneminen. Joo, sale. Keskityt vaan siihen pikkujuttuun. Sale. Kyllä. Aivan. Mutta ihan semmoinen konkreettinen mielen tyhjentäminen olisi nyt tarkoitus tässä demonstroida. Soitetaan tämä yksi kappale. Tämä on mun Hihuli Seasonilta yksi. Minua. Anna minä autan sinua. Sinä et ole nimesi. Sinä et ole mielesi. Sinä et ole mielesi. Muistisi on menneiden tapahtumien perääntymä. Näet kaiken menneiden tapahtumien läpi. Toistat itseäsi. Sama kaavaa. Olet menneisyytesi opettama ruumillistuma. Olet riippuvainen muististasi. Kun ajatuksesi ja toimintasi nousvat sieltä Henri. Minussa totuudessa sinä toimisi vapaasti. Tässä hetkessä spontaanisti avoimena elämälle. Menneisyyden mielikuvat ja niiden synnyttämät sanat eivät enää erottaisi sinua todellisuudesta. Ei olisi olemassa tarkkailijaa. Olisi olemassa vain se mitä tarkkaillaan. Sinun tulevapa tua, voit oppia tuntemaan totuuden tilan. Jos murrat mielesi todellisuutta vääristävän toiminnan, menneisyyden opettaman tulkinnan. Mielesi on muistisi ravitsema. Toimit mielesi parassa, elät menneisyydessä. Et seuraa alati uudistuvaa elämän liikettä. Elät kuoleena, tämä on kärsimyksessä alkuperää. Kun olet purkanut kielen kaaleen, opi tuntemaan minut todellisuuden keskuksesi. Mielen liikkeet eivät enää ota sinua, eikä mieli enää vie sinua kohti kaosta. Se ei enää halua, vaan pystyn vastaanottamaan sen tukikeskukseesi, takaisin siihen surautumaan. Yksi.
työttömyys hämmennyksen tila. On kärsimyksesi alkuperä. Sen syytä on kyvyttömyytesi elää. Aistien hallinnan avulla havaitset suoraan, kun tunnet havaitsijan ja havaitsemis välineen välisen eron. Erotat mielen ja totuuden, halun ja riippuvuuden. Yläte viimein saakka siihen on kauden. Mennyt on historiaa, tulevaisuus ei saa koskaan. Ikuisuus on edessäsi, aina on nyt. Kun estet ovat hävinneet, se mitä jää jäljelle menettää merkityksensä. Totuudesta ja mielestä tulee yksi. Hei vieras. Hei. Milläs nimellä haluat sinua kutsuttavan? No voisi olla vaikka Mikko. Mikko. Kautta kesken. Keskeni. Joo. Okei, mikäs tää, mikäs meditaatiomies sieltä tulee komodopipo naamalla? Tää ei nyt lala hyvin. Ei, älä ala loukkaamaan meitä. Meidän pitäis lanseeraa Juuma Henri ja ystävät omasta eli komodopipo. Mä ajattelin kata, että se ei oo niin tärkeet näissä hommissa välttämättä se, tai siis kaikissa hommissa ei ole niin tärkeet se, että mitä on niinku päällä, mitä näkyy. Joo. Mutta esimerkiksi keskenillä se on tärkeää, koska kuitenkin niinku haluaa välittää jotain mielestään kuvaa, ja sitten sanat ei aina riitä. Mutta sitten taas jos miettii esimerkiksi meditaatioasioita, niin se on jotain syvempää kuin vaan se, mitä edes sä oot tai mitä sä näet jossain muussa. Meditaation kautta voi, ja siis mielen harjoittamisen kautta, voi päästä enemmän kosketuksiin siihen, mikä niinku itse on, olematta jotain, mikä niinku vaikuttaa jollain muulla tasolla. Vaan sillä itsenä olemisen tasolla. Egon tasolla. Niin, ja siis silleen, että jos on joku vaikka asia, joku, minkä jokainen ihminen voi löytää eri reittejä, eri kautta, niin silloin sille on niin väliä, että kuka se on, se tyyppi, joka esimerkiksi meditoi ja voi kertoa siitä, jos on esimerkiksi niin kuin tutkinut sitä aihetta ja pystyy niin kuin oman sen kokemuksen kautta välittää sitä tietoa, joka on jotain niin kuin eksplisiittistä jokaisessa ihmisessä itsessään. Okei, siis tuossa me puhuttiinkin, taisi tuolla spadulla, niin puhuttiin meidän näkemyksiä justiin tuon mielen tyhjentämiskeinoista, eli ihan hengitysten laskemisesta sitten tämmöiseen vaativaan toimintaan, kuten pienoismalleistaakin, kamppailu-urheiluun, että tavallaan silloin valjastaa aivot toimimaan jonkun muun kuin sen semmoinen niin kuin sen ehkä käsillä olevan ongelman kanssa, niin mitä meditaatio sulle sitten niin kuin on ja mitä erilaisia tekniikoita sä suosit? Mä oon suosinut sille aika paljon laidasta laitaa ihan just laskemisesta ja sit vaan sellaisesta aistimisesta. Sitten sellaisia erilaisia keskittymistekniikoihin ja kehotietoisuusjuttuihin. Ja sitten jotenkin se niin kuin hiljentyminen on ollut ehkä se kokoava niissä kaikissa, että on halunnut saa, tai niin kuin, että on ollut intentio ymmärtää sen kaiken tekemisen. Tai niin kuin se, että se merkitys on jotain isompaa vaan kuin jotkut tietyt esimerkiksi tulokset tai muut. Tavallaan se niin kuin hiljentymisen liittyminen moniin muihinkin asioihin elämässä tavallaan, että ei niin kuin, tiedätkö, tai et helposti huomaa niin kuin, tai silleen, että mieli on varmaan ihan terve, kun se on niin kuin leikkiä näin, mutta hyvä välillä huomata just se aisa, tai että on niin kuin ne aisat, mitä on hyvä niin kuin rauhoittumisen kautta esimerkiksi saada siihen, ettei lähde keuliin mopo liikaa tai laukkaan niin kuin ego, koska sit saattaa niin kuin helposti käydä silleen, että saattaa niin kuin löytää sen merkityksen niin kuin, tai,
tapahtumina ei enää tunnu joltain, jos ei se ole niin kuin koko ajan tasasta nousua. Et jos aina niin kuin tavoittelee vaikka tasasta nousua, niin se ei välttämättä ole, tai silleen, että jos ei ole aina tasasta nousua, niin sit tavallaan opin niin kuin vastapainoja ja tasapainoja silleen, että osaa kohdata elämää eri tavalla. Et ei ole niin kuin tavoitteen se, että kaikki on niin kuin puhdasta blissiä ja niin kuin koko ajan silleen, tosi high flying, mutta et se että harjoittaa, niin se ottaa kohtaa erilaista elämää. Joo. Koska ne kuuluvat. Niin, koska eihän jatkuva nousu on mahdottomuus, se ei ole mahdollista. Paitsi kapitalismissa. Se on. Onko näin nyt sitten? Pallo kulutetaan loppuun ja sitten muutetaan seuraavalle planeetalle. No näin. Tää oli tämän mustaa huumoria. Mutta hei, saanko sen verran niin pyytää, että voisitko sä meille jonkinlaisen pienen meditaation? Joo. Niin kuin tämmöisen aloittelijalevel, entry level jutun vetässä. Että jos mekin saatais jonkinlaista rauhaa itselle. Joo. Se hetki, mä luen sen täältä. Tää on semmonen aika simppeli keho-skannaus-tyyppinen meditaatioharjoitus, missä silleen rennosti huomioon eri kehon kohtia. Voi tuoda esimerkiksi istuen, maaten tai seisten. Mä ajattelin, että voitais tehdä tää seisten. Okei. Okay. Seisten. Tämähän seisoo. On taas mun kuvaa. Hyvin valmattu. Okei. Okay. Eli voitte ensin vaikka tuntea hengityksen kehossa. Miten hengitys virtaa. Tosiaan voi sulkea silmät. Aistii se hengityksen. Virtauksen. Sitten voit, kun olet asettunut siihen asentoon, niin voit tuoda huomion kehoon ja aisti varpaasi, väkiäsi. Valkopohjan keskeltä. Kantapäät. Jalkateriä sivut. Jalkaterät kokonaisuudessaan. Nilkat. Säärät. Pohkeet. Polvet. Reidet. Nivuset. Pakarat, alaselkä, vatsaseutu, kyljet, selänkaari, pallea, rintakehä, sydämen alue, kainalat, yläselkä,
hartiat. Tunne kuinka ilma virtaa läpi koko yläkropan lantion pohjaan asti. Aisti hengityksen liikkeet. Olkapäät. Käsivarsien yläosat. Kyynärpäät. Kyynärtaipäät. Kyynärvarret. Ranteet. Käsien päälliosat. Sormet. Kämmenet. Aista kädet ja käsivarret kokonaisuudessaan. Kaula. Kurkunpää. Niska. Leuka. Huulet. Suu, posket, korvat, takaraivo, ohimot, silmät. Kulmakarvat. Kulmakarvojen välinen alue. Otsa. Päälaki. Keho kokonaisuudessaan. Anna kehon rentoutua, kuten tuntuu sopivalta. Sitten voi aistia tilan. Hiljalleen avata silmät. Asia. Läpikäynti. Onko tämä tämmöinen ensiaputyyppinen? Toi on tommonen simppeli. Kuinka usein sä sitten suosittelet tälle Mental Field by Juma Henrissä? Niin kuinka usein tämmöstä ja kuinka pitkään tällaista kannattaa sitten treenata? Ai saa. No, sitä voi kokeilla. Sitten on erilaisia tekniikoita. Toi on yksi, mitä voi tehdä. Usein niin aloitetaan ihan perusteista hengityksestä ja sitten on erilaisia muun muassa asenteita, mitä harjoittamalla voi syventää sitä harjoitusta ja sitä läsnäoloa. No, ja minkälaisista asenteista? Tukee toisiaan. Semmoisia ihmiselle sopivia asenteita. Niin kuin kiitollisuus, kärsivällisyys, hyväksyminen. Ne sanat ei niin kuin riitä välttämättä siihen, mitä se on, mutta on sellaisia pointteja, mitä niin kuin omassa elämässä tuomalla esimerkiksi niin voi saada enemmän sitä läsnäoloa ja tilaa erilaisten asioiden tapahtuu elämässä, tai mielessä ja sitä kautta elämässä.
jos, siis kiitos tästä, tämä oli loistava tämmöinen hengähdys itselläkin. Tote, jos Pentti Juupajoelta nyt kiinnostuu meditaatiosta, niin miten hän voisi nyt lähteä tätä asiaa niin kuin purkamaan ja tutustumaan? Onko se Googlen kautta vaan hakemaan meditaatioita vai miten sä ajattelisit, että kannattaisi lähteä etenemään? No aika paljon on kyllä erilaisia meditaatioita. Varmaan just Googlesta löytyy. Ja sitten varmaan periaatteessa, jos ei koe sellaista opetuksellista, että siinä pitää olla se intentio ja se niin kuin tavallaan jollain tasolla ymmärtämys siitä, että joku ihminen, joka on opiskellut sitä aihetta ja on niin kuin harjoittanut ja tietää jollain syvemmällä tasolla myös, eikä vaan analyyttisesti esimerkiksi omassa elämässä, jos on testannut erilaisia tekniikoita ja ollut erilaisia elämänvaiheita ja sitten niin itselleen niin kuin ennen kaikkea ollut tärkeää, että se, että voi välittää sitä hyvää, mitä siitä kentästä on saatavissa. Et jos se ei ole ikinä, tai sanotaan silleen, että mä uskoisin, että jos ei ihmisenä ikinä ole niin kuin ajatellut sitä, että mitä se on, se hiljaisuus ja hiljentyminen, niin sen tavallaan ymmärtää näin aikoina, jos on niin paljon kaikkea hälinää. Et ihminen on niin kuin varmaan kiintynytkin sellaiseen tietynlaiseen, että se tuo tiettyä turvaa myös. Että jos ei ole sellaista fiilistä, tai silleen, että meditaatio ei niin kuin, tai kyllä mä koen, että meditoinnin kautta voi saavuttaa elämää, vaikka olisikin niin kuin kaikki aika hyvin, niin voi saavuttaa silti, että voi niin kuin kohdata erilaista elämää sen myötä, että ne lähtökohdat niille asioille tapahtuu, on erilaisia. Ja ne kaikki ei ole vaan sellaisia, että mä esimerkiksi päätän nyt vaan just niin kuin meditaatio, ja sitten on tietty myös siis se, että vaan se, että esimerkiksi laskee, niin se ei riitä, on hyvä niin kuin esimerkiksi, että voi olla jotain affirmaatioita esimerkiksi, tai voi käydä vaikka koaneita tai jotain, jotka niin kuin johdattaa siihen elämään. On erilaisia myös sanallisia tekniikoita, mitä niin kuin esimerkiksi, siis no rukoiluhan on periaatteessa meditaatio, siinä ollaan läsnä ja käytetään mieltä niin kuin hallitusti. Mutta se hiljaisuus ei myöskään ole sit se, tai silleen, että jos ajattelee, että sit elämä on niinku tosi sellaista tyhjää, niin sitä se ei tarkoita, vaan sitä kautta voi löytää sellaista dynaamisuutta ja erilaista niinku erilaista merkitystä asioilla, mitä jo on, ja sit sitä kautta niinku kokee ehkä enemmän inspiraatioa niistä vaikka niin tosi yksinkertaisista asioista, mitä elämässä on. Ja varmaan sellaista, että jos on jotakin suruja tai huolia tai tällaisia, varsinkin tämmöisiä maallisia juttuja, materiaalisia huolia, niin ehkä se voi asettaa ne sellaiseen kontekstiin, se, ainakin itsellä se hengitysharjoitus, että huolien määrä, niin kuin turhien huolien määrä niin kuin huomattavasti vähenee. Mun mielestä semmoinen tutkimuskin oli tehty noista rangaistuspotkulaukasijoista, jotka niin kuin potkaisivat rangaistuspotkun. Niin ne, jotka ottaa syvän henkäyksen ennen sitä potkua, saa sen maaliin sen pallon huomattavasti kuin useammin kuin ne, jotka ei ota. Onko näin? Joo. Okei. Okay. Jep. Se on se yksi hengitys tuo siihen hetkeen, starttaa sen tavallaan sen, niin, sen mikä se on sitten se tapa. Muistaakseni niin, että se ihminen niin jännittää sitä tilannetta ja sitä mokaa, että se mokaa sen takia. Niin, itseensä toteuttava profetia tavallaan. Että se sitten se hengitys ottaa sen pois, tai ainakin jonkun osan siitä, ja sitten se menee todennäköisemmin maaliin. Jep. Mutta nämä on tämmöistä tornihuhua, mitä mä oon kuullut.
Joku mutta eikö tämä nyt olehan tässä kuitenkin niin kuin luennoitsija kirjailija Eckhart Tolle, eikö se ole nimenomaan tästä läsnäolon taidosta ja nykyhetkeen adaptoitumisesta, siis useammankin teoksen tehnyt, tullut lueskeltua, että nimenomaan, että pyrkii myös yksi tapa tavallaan puhdistaa mieltään, on yksinkertaisesti keskittyä todellisuuteen, vaikka miettii pöydällä olevia esineitä tai mitä tahansa, siis silleen, että valjastaa aivot niin kuin sellaiseen vailla arvolatausta oleviin asioihin, että tavallaan ne on neutraaleja, koska lasi ei ole itsessään hyvä tai paha, se on vain lasi. Niin sitten tavallaan tämmöisten asioiden niin kuin listaaminen X määrän aikaa, niin sekin on kuulemma antanut se kuulemma jeesaa. Jep, jep. Semmoisen mä törmäsin myös, että sä pystyt sun mielialaa tai periaatteessa tunteita niin kuin hengityksen avulla hallitsemaan. Siitä oli kans joku nainen, joka puhuskeli. On. Siis eikä tuo mitään. Siis sehän totta kai, että jos mietitään, että jos valitsee hengittää nopeammin tai ylipäätänsä toimia nopeammin, niin kyllähän se vaikuttaa psyykkeeseen. Siis nopeat liikkeet, nopea tämmöinen, niin sillähän pystyy nostamaan ihan adrenaliinitasoja. Sitten jos alkaa huohottelemaan tässä, niin kyllähän se kroppa katsoo, että jotain on meneillään. Jep, se saa kohdata erilaisia. Tavallaan, että se merkitysten kirjo jollekin esimerkiksi hermostolliselle refleksille tai reaktiolle tai jollekin toiminnolle, niin se voi saada niin kuin tilaa tavallaan, että mieli rupeaa kestää paremmin esimerkiksi jotain, jos se on hauskaa, vaikka niin kuin ihan vaan sen takia, jos se esimerkiksi ole silleen, niin kuin liian kiinni, vaikka jossain niin kuin, että joku voi tehdä pahaa, totta kai niin kuin asialla on kääntöpuolia, mutta jokaisesta hetkestä voi löytää niinku sen, että jos on niinku liian dogmaattinen vaikka tai liian tiukasti kiinni jossain mielensä, että asioiden pitää olla tällä tavalla, muuten on niinku huonosti asiat, niin sit ei niinku uskalla elää enää. Tai silleen, että on hyvä niinku ymmärtää esimerkiksi erilaisten elämän ihan tavallisten asioiden merkitys ja kuinka yksinkertaiset asiat, kuten rutiinit, mistä voi saada niinku sen tilan niinku nähdä jotkut sellaiset asiat, mitkä kuitenkin vaatii ponnistelua, niin sellaisena niinku osana jotain, mikä motivoi tai niinku enemmän niinku tuntuu sellaiselta, että ei tarvi yrittää. Se on yksi sellainen, niinku tavallaan voi olla myös haastava. Niin, että kun on totuttu yrittää, Suomessa varsinkin on niin kuin, että sellainen niin kuin vahva työmoraali ja luterilainen meininki, mihin kuuluu se, että tehdään niin kuin asioita ja se, että löytää sen niin kuin tasapainon ja sopusoinnun muuttuvassa maailmassa, nopeasti muuttuvassa maailmassa, sillä että on niin kuin hyvä muistaa se, että missä niin kuin itse voi olla tarpeeksi mukavuusalueella, siis niin kuin, että näin päivinä sillä. Mun mielestä sitä korostetaan, tai mun mielestä se on ihan hyvä, että osaa niin kuin kohdata myös sen oman sellaisen, että ei tarvitse olla liian ankara itsellään, siis basicisti silleen, että ymmärtää, että jokainen elämä on rajallinen, ja se, että jos tietää tapoja, miten voi olla enemmän niin kuin joka hetkessä sitä, tai niin kuin aidosti sitä mieltä, että se on paras mahdollinen hetki, että kun ei ole muut hetkiä kuin se hetki, niin se on niin kuin periaatteessa täydellinen ja ymmärtää sen muutoksen myös, että se ei niin kuin tavallaan, että minkään hetken ei tarvi olla muuta kuin just niin kuin sun elämän paras hetki, ja tai siis niin kuin, että se on ainoa elämä, minkä sä voit, tai että kukaan muu ei voi niin kuin rileittää samalla tavalla kuin itse siihen johonkin. Okei, mainitsit tuossa, mä vaan tarraan tähän, sanoit tuossa sanan varjopuoli, niin puhutaan tämmöisestä meditaatiosta tai hiljentymisestä, hetkeen keskittymisestä, niin voiko sillä olla varjopuolia? Mä voin sanoa vähän varjopuolia. Annahan tulla varjopuolia. Varjopuoli on se, ainakin mä en tiedä, mutta kuin joitakin varjopuolia, mutta sen verran mä en tiedä varjopuolia, että monesti näihin meditaatioporukoihin
hakeutuu, kuten moniin tämmöisiin porukoihin, hakeutuu ihmiset, joilla saattaa olla asiat hieman huonosti. Ja jotakin tällaista, niin jotakin voi olla huonosti. Ja sitten siinä voi olla semmoinen, että sinne hurahtaa sitten isosti sinne. Jonnekin kristallipuolueeseen. Hihuliporukoihin. Mm. Hihuliporukoihin, ja siinä menee sitten useampi vuosi ja ollaan kaiken maailman leireillä ja retriiteillä ja muilla painetaan menemään. Niin, tuohan itse meditointiin vaikuttaa, jos puhutaan meditointina yksilölaina, mutta kyllä mä ymmärrän tuon dynamiikan, että joku kulttijohtaja nappaa koko homman haltuun ja perustaa jonkun siirtokunnan aavikolle. Ja... Niin, se on se aina, tiedätkö, tavallaan, että kun sinne tulee se sellainen tietty niin kuin liian se ryhmä, tai se, että se idea ei ole se, että jos esimerkiksi sanotaan, että kun mulla on meditaatiokoulutusyritys nimeltä Tyylitietoisuus, että jos joku ostaa sitä koulutusta. Ei sinun mainoksesi tässä. Jep, niin että jos joku ostaa sitä koulutusta, niin kun, että kun se on kuitenkin terveys- ja hyvinvointipalvelu, niin se ei liity, se ei niinku, että se ei liitä sua mihinkään isompaan ryhmään, se ei niinku tarkoita, että sä liittyisit mihinkään sen kummempaa, vaan se auttaa vaan sua löytämään niinku just oman itses. Ja se, että se ei liity niinku esimerkiksi minuun sinänsä henkilönä, koska se siinä ei ole mitään tavallaan se, että mitä tekniikoita joku käyttää tai miten usein se meditoi, niin sillä ei ole niinku niinkään väliä, koska sitä ei voi tehdä väärin. Mutta se, että niinku vaan... Että ei niin kuin luule, että se on niin kuin sellainen asia esimerkiksi, mikä ohjaa sua automaattisesti johonkin tiettyyn suuntaan tai mitään sellaista. Et totta kai meditaatiolla ylipäätään on niin kuin sellaisia yleisesti hyväksi havaittuja tekijöitä, muun muassa, että saatat päästä vaikka aikaisemmin nukkumaan, jos on ollut yökukkuja. Että ei ole sellainen esimerkiksi fiilis, että niin helposti, että jää kiinni johonkin sellaiseen, mikä on vaikka siistii, kun nokturnaalisuus on siistii. Ja sitten tavallaan sitä kautta voi myös tulla se, että pystyy myös kestää sitä elämän vaihtelua, jos sille on tarvetta. Että ei mene niin kuin katolleen siitä, jos venähtää, koska tietää, että pääsee vaikka päikkäreille. Sellaisia asioita osaa, niin kuin, että elämään tulee helpommin ehkä tilaa, nauttii jostain asioista. Se niin kuin tiedät, se mahdollistaa sen, että ei tarvitse niin paljon välttämättä kestää jotain asioita. Niin kuin sä puhuit siitä huolien niin kuin vähenemisestä ja siitä, niin tavallaan se, että ne on ne asenteet ja sellaiset, mitkä mahdollistaa eri asioiden, niin kuin, eri asiat tuntuu erilaisilta. Ja se on niin kuin osittain sellaista, että se vaan just lähtee itsestä. Että jos joku esimerkiksi menee paljon ihon alle, niin se on niin kuin varmaan ensimmäinen askel, että siinä on mahdollisuus huomata se ja olla niin kuin reagoimatta tietyllä tavalla. Mutta sitten taas joskus se on ainoa keino niin kuin esimerkiksi saada hermosto. Niin kuin tiedätkö, että hermosto reagoi joskus ja sitten on hyvä, että on, että mä en niin kuin oleta, että meditaatio sinänsä tai mikään tietoisuuden harjoittaminen ikinä pystyy korvaamaan esimerkiksi keskusteluja tai niin kuin lääkärissä käyntiä, jos on oikeasti kipeä. Tai niin kuin silleen, että sille ei esimerkiksi pysty niin kuin ihan kaikkia esimerkiksi tosi diippejä, vaikka psykologisia tekijöitä. Tai ainakaan mä en ole kuullut sellaisesta tyypistä, joka olisi vaan pystynyt niin kuin, tiedätkö, ilman mitään lukemista mistään niin kuin ihmisyyden aiheista, niin kuin, tavallaan, että on niitä pimeyksiä ja varjopuolia. Ja sitten just se, että jos joku menee yli, niin jos se vaan niin kuin vaatii sen tavallaan, että itselläkin on ollut niin kuin maanisia vaiheita. Osittain just sen takia varmaan, että on ollut aika silleen jollain tavalla kiinni sellaisessa siinä, että mitä haluaa taiteen musiikin kautta välittää, niin on ollut siinä silleen,
tosi inässä. Ja se on niinku ollut tarkoituksen mukaista, että se on niinku ollut se polku oman itän äärellä sillä, että ei niinku tiedätkö, tarvi niinku olla kaiken sen tavallaan mitä on kokenut elämässä, niin ei tarvi olla niinku sillä huonona siitä mitä niinku pystyy näkemään sen niinku tuoneen sit kuitenkin. Että semmoinen asia, missä ollaan käsitellään, ollaan tekemisissä syvien ihmisyyden kerrosten ja puolien kanssa, niin on hyvä, että on sellaista ymmärrystä niistä asioista, että osaa kohdata. Silloin voi helpommin valottaa sitä, mitä ne jotkut asiat voi olla, mitkä, tai ei välttämättä edes huomaa, että jotkut asiat rajoittaa tavallaan, että sit taas, että pitää olla kuitenkin se niinku ymmärtämys niinku rajoista, että nykypäivänä on niin paljon sellaisia erilaisia niinku just, että jengi voi vaikka huonosti, jos ne kokee, että niiden on pakko tehdä jotain, niin se on kans niinku hyvä ymmärtää sille, että mä itse esimerkiksi niinku en voi ikinä olla niinku liian kiinni, tai mä uskon, että kukaan ihminen haluaa olla liian kiinni missään sellaisessa niinku, joka, että jos se on tärkeä asia, että sitä pitäisi niinku jotenkin tiedätkö, kiiruhtaa. Voi kiiruhtaa elämässä, on niinku erilaisia tempoja, mutta se kärsivällisyys sen kaiken taustalla, se niinku tavallaan suurin kärsivällisyys, mikä ei mene mihinkään. Tai se, niinku, et ei ole olemassa mitään sellaista hetkeä, mikä olisi voinut olla joskus toisella hetkellä, tai niin kuin nopeammin, tai erilainen, tai näin. Sitä kautta voi saada erilaisia tempoja elämäänsä, eikä tarvitse aina vaan käyttää jotain tasasta. Missäkin voi sitten sopia, kun löytää tosi tasaisen. Niin kuin tiedän ihmisiä, jotka ei niin kuin starttaa päivää ennen kuin ne on tehnyt niin kuin kehoskannauksen. Yli, että ne vaikka nousee sängystä, tiedätkö, ja sitten ne menee niin kuin makaa lattialle ja tekee kehoskannauksen ja sitten ne saa sillä niinku päivän tasaisesti ja rauhallisesti käyntiin. Kyllä. Hei Juma-Henri ja ystävät, jakso 11. Mielen vapaus on nyt käynnistynyt ja käynnissä ja mielemme ovat jo vähän vapautuneet huolien keskeltä. Meillä on vieraana täällä kesken Mikko K. Ja teimme juuri äsken tuollaisen kehoskannausmeditaatio. Jos sellainen kiinnostaa, mene Googleen. Laita kehoskannaus, meditaatio, sieltä löytyy varmasti englannin kielellä ja vaikka millä kielellä, YouTubesta vaikka. Sulla oli yritys, oliko tyyni? Tyynitietoisuus löytyy esimerkiksi Instagramista yhteystietoinen tyyni-tietoisuus. Ja sieltä löytyy puhelinnumerot ja sähköpostit, se on tyyni.tietoisuus@gmail.com. Sinne voi lähettää niinku viestin ja kysyä. Voi vaikka kuvailla, että kiinnostaa meditaatio ja sitten niinku mä en niinku vierasta sitä, että ihminen voi kertoa henkilökohtaisesti asioista, koska mä en niinku ole silleen tavallaan siitä niin kiinnostunut mun mielellä, vaan niinku mielellään voin kertoa sit niistä eri tekniikoista ja niinku asenteista, esimerkiksi miten ne voi ottaa helpottamaan esimerkiksi läsnä olevaa vaikka kuuntelua tai sanottamista ja sitä kautta esimerkiksi niinku helpotusta vaikka perhe-elämään. Matalan kynnyksen ja helppo lähestyä. Ja hei, tehdäänpä niin, että kuunnellaan yksi biisi tähän väliin ja sitten jos me saadaan vielä uudella räppihommista hieman. Joo, sitten jo mulla on vielä ennen biisiä, jos me vaihdetaan teemaa. Niin. Okei, että siis sulla on toi yritys, niin osaatko sä kuvailla, minkälainen on sun yrityksen tavallaan semmoinen, minkälainen ihminen lähestyy sua? Onko siellä jotain niinku semmoista yhdistäviä tekijöitä? Onko keskeinen? Ei mulla hirveästi ollut. Mulla oli niinku pilottijakso oli tossa joku aika sitten, tai siitä on jo niinku pari vuotta, mutta mulla on ollut ehkä enemmän toi taidehomma sille ajankohtainen tässä viime aikoina, että mä en ole niin paljon sitä puolta niinku markkinoinnin tai muun kautta edistänyt, mutta että periaatteessa ne on kyllä sellaisia, mä oon niitä aika monta vuotta työstänyt, niin ne on sellaisia, että sopii kyllä ihan silleen tyyliin vaikka lapsesta niin kuin mummoa ja vaaria. Sopii niin kuin ryhmille ja
ja niin kuin joillekin vaikka parivaljakoille tai, tai tota, niin kuin isommille esimerkiksi kööreillekin. Ja sitten ihan niin kuin yksilönä pysty niin kuin esimerkiksi puhumaan vaan, jos haluaa vaan kuulla siitä esimerkiksi, että mitä ne on, mä voin kertoa niistä asenteista, jos haluaa vaan kuunnella. Tai sitten jos haluaa puhua, niin mä voin kuunnella. Ja mä niin kuin en, tai silleen, että mä tiedän, että ne on sellaisia asioita, mitkä pystyy, varsinkin jos on niin kuin aito intentio työskennellä ja työskennellä sen kanssa tavallaan, että se ei ole vaan joku, että pelkästään se esimerkiksi, että on utelias vaikka, että mitäköhän siitä voisi tapahtua, että jos odottaa, että jotain tapahtuu, niin se tavallaan että se tekee sellaisen just irtipäästämisen tarpeen, koska silloin kun päästään irti niistä odotuksista, niin silloin voi oikeasti keskittyä siihen sen asian tapahtumiseen. Ja sitten niin kuin helpommin tapahtuu asioita sille olematta kiinni liikaa. Tai silleen, että on hyvä niin kuin antaa sen mielen keskittyä, mutta se, että jos osaa irti päästää ja avata tietoisuutta, niin se voi tuoda sellaista erilaista sit taas vaivia. On niin kuin, että jokaisen ihmisen on, mä uskon, että on löydettävissä tapa jo harjoittaa, oli se sitten 15 minsaa bussissa istumista tai niin kuin puistossa kävelymeditaatio. Mutta niin kuin, että jokainen ihminen voi löytää sellaista läsnäoloa ja sen harjoittamista ja sitten niin kuin sitä kautta sellaista mielen rauhaa ja sitten tilaa myös asioiden olla siellä mielessä, että on hyvä huomata, että mielessä voi olla kamaa ilman, että tarvii niinku, tiedätkö, hiljentää. Mutta tavallaan ei mene katolle ja siitä, jos on kaikki keloja, ihmisillä voi olla laaja haitari tosi paljon, kaikki ongelmia, mitä ei niinku välttämättä vaan se ratka. Jakso 11, Ilmaheri ja ystävät. Palataan hetken päästä vielä räpin pariin. Sielua ei ole enää ruumiissa. Me mun itketään vielä täällä tuskissa. Nauretaan välillä, niin häviävän pieni on aika. Niin järkyttävän hieno on sielun taika. Mä mietin vielä kuinka kauan tunnes on aikaa. Siisti, että olet saanut tähänkin tilaa täällä käyttöön. Myrskyissä. Tää on hauskaa touhu. Toisinsa pyrskyä, totuus ja sielu. Voin sen jo mielen murin takaa aavistaa. Katselen uskomattoman kaunista maisemaa. Ottaa semmat kuulaa. Voin sen jo mielen murin takaa aavistaa. Ai niin on. Katselen uskomattoman kaunista mä vaan tiedän, että yli, joka on sillä. Pohtaaks siellä punhaa. Mä en tiedä, se ei kai meditoi. Hän on sanonut sillä, että ei meditoi. Ei löydä sisimmästäni. Toi itekin liikaa mun breikin noista pohjista. Kiitos niistä hetkistä. Kyllähän toi. Selvistely on, sille on aikansa ja paikkansa ehdottomasti. Maasta sinä olet tullut, maaksi sinä olet tuleva. Mene Jumalan luo, odota minua toisella puolella. Kenkiosta ja surusta, onnesta ja ikäpästä. Monta vuotta oli jo elänyt. Jos mä haluan jonkun kreatin tehdä tai tälle, niin ei siinä se on ihan niin kuin, mutta ei oo enää silleen, ei mitään. Se meni, oli kivaa, kun mä tuunaan noita kirjoja. Ruu, hiukset, iho, hampaat, neulat, ne on maasta, menee maahan. Kun kuolen, joudun epälauttaan, vain lainaa. Maa ei ole minua, en voi siihen samaistua. Mene vaan takas maa, ole vapaa. Veri, kyynele, jiki, virsa, nesteipä
ne ovat vedestä tulleita. Minulla ne ovat vain lainassa, eivät nekään ole minua. Kun kuolen, ne palaavat suuren vesimassaan. Ei mä käy kanssas. Eivät nekään ole minä, mulle vapaa. Ruumini lämpö minulta katoaa. Huolessani en sitäkään pitää saa. Tuuli on lainassa vain vähän aikaa. Eikä sekään ole minä, vapaa. Ilma keuhkoissani virtaa. Ei pysy paikallaan. Sisään ja ulos, sekin on minulla vaan lainassa. Henkeni on osa suurta ilmaa, sinustakin siis luokua saan. Et sinäkään ole minä, ole vapaa. Kaiken aineen olen pois antanut. Missä tilassa minä siis liikun nyt? En minä ole tässä tilassa. Tämä tilakin on vain minulla lainassa. Jos minä en ole minä, enkä kehoani omista. Missä on minun majapaikkani? Missä menevät minun rajani? En minä itseäni omista. Olen vain itselläni lainassa. Ei minua ole olemassa. Mene vaan, ole. Asiaa. Juu, herra ystävät, sinun mainoksesi tässä. Meditation of the Snake. No niin, jatketaan tästä. Tähän väliin jo sen verran haluan sanoa, että olemme loppupäässä tätä Julma Henri ja ystävät 11 jaksoa. Muistathan painella kaikkia nappuloita sieltä, tilausnappia ja jakonappia ja muita nappeja, jotta voidaan saada Petokselle pientä korvausta, jotta saadaan. Ehdottomasti. Haastattelun. Ja siinä olisi, se olisi kyllä semmoinen kulttuuritapahtuma. Ja, sitten, ja toki siis mikäli meditoitte, niin älkää silloin koskaan painoko niitä nappeja. Painelkaa vaan silloin, kun te olette maani silloin tuulella ja olette sen luulun. Mutta kun olette meditoineet ja mieli on tyhjä ja vakaa, sitten painatte niitä nappeja. Olemme edelleen tietokykseni mukaan kaikkien merkittävien listojen kärjessä. Pitäkää meidät siellä. Asiaa. Ja sitten vielä heitettä tähän ihan loppuun ennen kuin kysellään musahommat, eli Lampelointia podcast elää ja voi hyvin, että käykää tsiigaan jaksot Spotifysta ja onko se YouTubessa. Jo vain, mutta meillä on vielä pikkuhetki aikaa, niin jos mennään tähän räppipuoleen, sullahan on mittava ura takana Sauruksessa ja Keskenillä ja mitä kaikkea muuta hirveellä ja biisejä on tullut. Missä mennään siinä tilassa nyt? Onko jotakin siellä niin kuin tulossa? On ollut sellaista aika tasasta niin kuin luovaa prosessia elämän kautta. Ja silleen, että tullut niin kuin aika paljon kirjoiteltua niin kuin itsekseen. Ei ollut hirveästi mitään sessiointeja. On ollut niin kuin ilo huomata, että on kertynyt biittejä sen verran, että on niin kuin voinut löytää jotain sellaisia juttuja, mihin on halunnut tehdä. Ja sitten on niin kuin nyt ehkä alkamassa sellainen vaihe, että on enemmän niin kuin aikaa ja mahdollisuuksia toteuttaa tietty juttu, mutta tässä on niin kuin huomannut, että kun aika menee kuitenkin jollain tavalla hirveän nopeasti, kun tiedostaa sen, että lapsi esimerkiksi kun kasvaa, niin siinä se aika niin kuin suhteellistuu jotenkin ja sitten niin kuin on hyvä huomata, että esimerkiksi just rauhoittumisen kautta pystyy kohtaamaan sitä, niin kuin ettei esimerkiksi koe itseään välttämättä sen kautta niin paljon esimerkiksi, että miten nopea monta levyä on esimerkiksi saanut tehtyä viime vuosina tai sille, että ei ollut semmoinen fiilis, että haluaisi niin kuin luopua siitä, vaikka onkin niin kuin välillä ollut silleen tavallaan, että niin kuin tietää sen ajatuksen, että se on hyvä olla olemassa se ajatus, että tavallaan niin kuin, että jos siltä tuntuu, niin saa aika nopeasti niin kuin feedbackin itse siitä, että kuinka järkevä ajatus on esimerkiksi, että ei, tai että ei antaisi itselleen aikaa asioina kehkeytyä. Että jos haluaisikin, että jos on semmoinen fiilis välillä, että miksei mulla ole, että aika nopeasti ymmärtää sen, että
usein esimerkiksi hetken innostus, jos on niin kuin vaikka tota, sanotaan, että on vaikka käynyt bissellä ja on himassa ja tekee vaikka drinkkiä itselleen ja sitten niin kuin alkaa jotain siinä niin kuin kehkeytymään, niin sitten jos on sellainen fiilis, että on niin, kuin niin hyvä buuki, että rupeaa turhautumaan, kun ei pääse tekemään, niin sitten on hyvä muistaa se, että siitä aina kun ne asiat tapahtuu, niin sitten ymmärtää sen, että sillä ei ole mitään väliä, jos joku sanotaan, että ei löytynyt joku vanha vihka vaikka, tiedätkö, että jotenkin aina ne tarinat tavallaan tai semmoiset tietyt kaaret, mitkä kuvaa tarpeeksi hyvin niin kuin itselle tavallaan sitä kokonaiskudelmaa, mikä oma niin kuin, tai se ainoa näkökulma, mistä mä pystyn katsoa ja niin kuin ihmisiä mun elämässä, miten mä pystyn rileittämään niihin niin kuin olematta tota, tavallaan kukaan muu kuin oma itseni. Vaikka kesken kuitenkin onkin aika silleen monikerroksinen, varsinkin tuntuu nykyään sen jälkeen, kun tavallaan mä sanoin aiemmin, että oli tosi kiinni siinä, mitä niin kuin duunas. Tavallaan, että se oli niin kuin se, että on huomannut, että se oli niin kuin oma elämä, että on niin kuin erilainen elämä ja erilaisia kulmia tehdä musaa tai silleen, mutta se, että se ei ole. Mä pystyisin, jos se olisi liian laskelmoituu tavallaan se, että jos tulee omaa tekoprosessia, esimerkiksi kirjoittamiseen tulee jotain uusia tota, puolia, ominaisuuksia, vaikka osaa niin kuin kuvailla eri tavalla jotain vaikka tunteita sen takia, että tota, et elämän kautta on pitänyt nähdä jotain, että voi olla niin kuin enemmän valoa pimeyteen kuin tota pelkästään tätä tai silleen, että mä oon aina tykännyt niinku silleen semmosesta niinku greediest meinimistä niinku siitä että vuodattaa sitä omaa niinku sellaista tai silleen, että dikkaa niinku baamulaattia, että se jostain jutuista silleen, että se niinku että se tulee selväksi, että I ain't playing, että mä oon niinku tosissani, niin se jossain jutuissa niin tosissaan kuin jossain jutuissa voi olla. Tavallaan kun maailma on sellainen niin kuin aika hassu nykyään jotenkin vähän tai silleen, että mä koen, että on pakko niin kuin tai silleen, että ehkä jotkut skidit ei edes tajua niin kuin, että mitä sä puhut niin kuin kärsivällisyydestä, että meillä on ollut tossa tietoa viimeiset 5 vuotta ja sinne niin kuin tiedätkö, pikkuhiljaa vaan koko ajan rakennetaan lisää ja on niinku yhä enemmän tekemistä, mikä tuntuu, että se ei niinku oikein valmistu. Kyllä. Se on varmaan se, että maailma on muuttunut niin nopeasti, niin tietoyhteiskunnallistuminen ja sellainen, että ihmisten on niinku löydettävä uusia tapoja niinku saada siis duunia. Siis se, työn luonne muuttuu ja se, että jos jotkut näkee tietynlaisen elämän mahdollisuuden tekemällä jollain tavalla, niin saattaa niinku missata sen, että ne elämän että ne merkitykset ei ole siinä, mitä sä voit siikaa. Niinku, no okei, sanotaan, että ehkä metsässä, jos menee metsään, niin siellä voi siikaa jotain sellaista, joka on ollut jo ennen kuin sä olit täällä tai mä, kun mä lähden, niin ne vielä jää ne samat tiedät, se jutut. Mutta se on vaan tapa ilmaista ihmistä ja sen takia on niinku makeeta, että on olemassa ihmisille se sosiaalinen media, jotkut niinku tavallaan vieroksuu sitä, että tavallaan mä ymmärrän sen, että on et teilläkin on oma media tässä niinku indie-meno ilmeisesti, mikä on niinku siistii, että on olemassa yhä enemmän outletteja. Ja indie-menosta puheen ollen niinku tyrähdy. Sori, mä joudun keskeyttämään loppuun aika, mutta voinko me soittaa yksi Sauruksen biisi, että jätkä voi clearaa sen, jos me laitetaan tuonne YouTubeen. Joo, totta kai. Mun lempparibiisi on se, jossa on Matti P. mukana ja ketäs muuta siinä on, Heikki Kuula. Joo. Yeah. Mä muistan, että Passoradioista kuului joskus, mä ajoin itikse ohi ja se oli, saatana aloitti lähteä lentokentälle saman tien. Joo. Mutta hei. Tyynitietoisuus Instagramissa, sieltä meditaatiomeininkiä ja Saurus ja Kesken on Spotifyssa ja YouTubessa on videoita aivan helvetisti äijiltä.
ja Ilma-Henrin ystävät, Mielen vapaus. Toivottavasti joku sai tästä jotakin vapautta sinne jonkun tuskan keskelle. Kiitos Painajaispena. Kiitoksia. Koko tiimille kiitos siellä takana. Lost Easylle terveisiä sinne. Senjan kanssa he touhuavat jotakin musiikkiin liittyvää toivottavasti. Ja käykää siellä kirjakaupassa. Eli käykää. Ukin uusi levy ulkona, siitä sinkku, vitu iso kynä ulkona. Täällä tuli vielä kysymys Henkalle chattiin, että mikä on Anokeissin tilanne. Tehdäänpä nyt, palataan Anokeissiin seuraavassa jaksossa. Ja hei, fit by Julma Henri. Fit by Julma Houvalla. Ja Paavo Arhinmäki on 2 viikon päästä ehkä. Toivon mukaan, katsotaan. Kiitos kesken, Mikko. Kiitoksia. Saurista tulelle. Pau. Sinun mainoksi tässä. Matka jatkuu. Sumpa! Laki artis kultrotta shop! Tai kivan peki on ohjelmis kultrotta shop! Kelaa, tsekkaa, kuumattava jengi, mut päräyttävä meininki. Reittin Helsinki, Seychelli tai ihan mikä muu vaan. Kohteena mustikka eli muumaa. Laiva ruuma tai kuuma ilma talloon. Tai talloon jaloin halki mansikan tarkoon. Kallan paina varan maattomana ja monta suuntaan taas kuntaan johonkin niistä. Mistä sitten löydän itseni, onko sen niin väliä? No ei tietenkään. Itilleen koskaan aina ihan tiennyt mihin tieviäkään. Maapallo mennään kiertämättä risteillä. Lopuks nähdään maan keskipysteessä. Sinnepä sinne, minne mieli vetävi. Vieläkin mitä vietävi, jetlagi. Potkuri pelillä Portugaliin. Eli siis vesiteitse tai ilmojen shokin. Metro on B-Train, Brooklyn on BK. Juna sillalla viimein, juna vika muttei viimeinen. Äiti pidä pitää penttikäinen. Toinen toisen polven vaelta ja toinen ensimmäisen. Metro on Subway, sunnuntai on Subday. Eteiset on Halley, ainoa Halley Garden. Joku vieres oikein kinda hard, not the harden. Käännös vaikea olla olematta niin haikee. Eri maat, eri maat.